Morjesta vaan. Koske Iiro, 28V ja raumalainen. Ja, IK Design on toiminimi ja brändi, mitä meikäläinen myy, niin se on Ramron Paris. No ihan, jos rehellisesti sanon, niin ihan hyvää kuuluu tällä hetkellä, että kesä pelasti tämän vuoden aika pitkälti. Oli hyvä heinäkuu ja kotimaan matkailu kukoisti. Ja nyt ollaan joulukuussa ja joulumyynti on sujunut ihan ok. Keväällä näytti vähän huonommalta, mutta vuosi on mennyt hyvin. Ei se korona ihan onneksi kauheasti vaikuttanut omiin juttuihin. No ehkä suurin uudistus on semmoinen, että ollaan tehty yhteistyötä tuossa parin raumalaisen toimijan kanssa. Yhteistyötuotteita tai kollabo-tuotteita, niin kuin englanniksi hienosti sanotaan. Eipä juuri mitään ihmeempiä. No tätä mä tuossa mietiskelin. Rupesin miettimään Cheekin biisiä, kun se sanoi, että rohkeus ei ole sitä, ettei pelota, vaan että uskaltaa hypät, vaikkei tiedä, että selvii kelossa. No ehkä se rohkeus ei ihan semmoista ole mulle, mutta se on varmaan semmoisia uusien asioiden niin kuin testaamista. Tarvitsisi testata niitä rohkeammin, kun kaikkea aina voi onnistua, mutta ehkä sitten kun se joku onnistuu, niin se sitten niin palkitsee. No tsemppi sanoin, mä sanon kaikille nuorille ja alkaville yrittäjille, että kaikkea voi suunnitella, kaikkea voi kehitellä ja niin kuin ihan loputtomiin voi paperille veivat kaikkea juttua, mutta jos ei sitä aloita duunaamaan ja tekemään niin kuin ihan oikeasti, niin ei sit oikein tiedä, että mitä sit syntyy. Et ruvekaa vaan duunaamaan ja sit sen niin kuin matkan aikana niin kehitelkää sitä ja pitäkää maalaisjärki mukana. Se on hyvä neuvo.